Rasvoittuvan ihon puhdistukseen aamulla tarvitset puhdistusvettä, ihoa kosteuttavaa ja tasapainottavaa emulsiovoidetta sekä Avene terveyslähdevettä. Kostuta vanulappu puhdistusvedellä. Pyyhi ensin varovasti herkkä silmänympärysiho. Ota uusi vanulappu. Pyyhi sillä kasvot sekä kaula. Suihkuta tämän jälkeen kasvoille Avene terveyslähdevettä. Lopuksi levitä kasvoille ja kaulalle emulsiovoidetta hellävaraisesti hieroen. Rasvoittuvan ihon puhdistukseen illalla tarvitset puhdistusgeeliä, ihoa kosteuttavaa ja tasapainottavaa emulsiovoidetta sekä Avene terveyslähdevettä. Kostuta kädet. Hiero kostutettuihin käsiin pieni määrä puhdistusgeeliä ja vaahdota. Levitä vaahto kasvoille pyörivin liikkein. Huuhtele kasvot huolellisesti vedellä. Lopuksi kuivaa kasvot pyyhkeellä taputellen. Kasvojen puhdistuksen jälkeen suihkuta kasvoille Avene terveyslähdevettä. Lopuksi levitä kasvoille ja kaulalle emulsiovoidetta hellävaraisesti hieroen. Voit täydentää rasvoittuvan ihon hoitoa käyttämällä aina tarpeen vaatiessa näpyille ja finneille tarkoitettua paikallishoitokynää. Käsittele kynällä paikallisia epäpuhtauksia 2–3 kertaa päivässä. Voit täydentää rasvoittuvan ihon hoitoa kerran tai 2 viikossa käyttämällä hellästi kuorivaa naamiokuorintaa, ihoa kosteuttavaa ja tasapainottavaa emulsiovoidetta sekä Avene terveyslähdevettä. Levitä reilu kerros naamiokuorintaa puhtaalle, kuivalle iholle. Anna naamion vaikuttaa 5 minuuttia. Vaikutusajan jälkeen kostuta kasvot Avene terveyslähdevedellä. Pyörittele naamiokuorintaa vielä hetki sormenpäillä. Näin saat kasvoille myös hellävaraisen kuorinnan. Huuhtele naamio pois huolellisesti vedellä. Lopuksi kuivaa kasvot pyyhkeellä taputellen. Lopuksi levitä kasvoille ja kaulalle emulsiovoidetta hellävaraisesti hieroen.